Hello? Hello? Huh, that's strange. Mä voisin tallennuspisteen niinku, että mä voisin lopettaa tän nauhoittamisen. Käydään kattoon täältä. Tietenkin isommasta ovista mennään ensin. No ei sit mennäkään. Mennään pienemmästä sitten. No ei mennä sittenkään. Kuva. Yläkertaan siis. Kip kop. Ja se on varmaan toi ovi, koska se on raollaan. Eli minne. Jeesus. Ihana haamutalo, minä tykkään. No, lamppu. Miltä vuodelta toi edes? Joku 27. Ensimmäisen maailmansodan aikainen lamppu. Jei, flashback ei. Kaikkien parhaimpia asioita ikinä, mitä peleissä. There's something special about it. Mä mietin, että se varmaan hajoo, kun sitä tönäsee. Ha, jonkinlainen butsle siis. Ohohoho! Yes! Neat. Piru hieno, mä aina halusin kartan, joka on. Okei, mä halusin niinku tallennuspisteen nyt jostain. Hyi. Katsotaan mitä siellä on, ei mitään. Katsotaas. Käydäs. Täällä päin kattoo, että mitä täältä löytyy. Okei, okay, I was taking a second and I guess blah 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 blah. Mikä? Minä olen sit koska siihen. Minä kun lappu. Adam, I know that you will soon return to me, but I miss you earlier, blah blah blah. Everything here is the same. If you can, the house is so empty. Huh. Katsos, mitä sieltä löytyy. Okei. Okay. Napataan se. Palon tallennuspisteen! Mä en oo tottunut pelaa näin pitkää pätkää niin kuin yhtä peliä niin kuin putkea. Et yleensä mulla on semmonen. Niin kun yleensä mä pelaan jotain varttin ehkä maksimissaan kerrallaan ja nyt on ainakin mennyt jo lähemmäs puolisen tuntia tätä peliä. Mistäs mä löytäisin kasettisoittimen? Niin toi ei auki, mä tarvitsen avaimen siihen. Wow! Miks mä pystyn tosta lattiasta menemään? Siinä on sen näköinen. Hei, hei. Tästä pääsee pistää sen päälle ja pois yhdellä painalluksella ton siis kävelytilan. Katsotaan sen, mä tarvitsen kasettisoittimen. Mä varmaan löytyy alakerrasta. Mä oon kaiken mitä yläkerrassa on niin tutkinut jo. Okei. Okay. Katsotaan mitä tapahtuu. Mitäs siinä jotain valkoista mömmö? Isänkö vertaa?
Hei, äiti. Mom? Mom. Nyt se kääntyy ympäri ja karjaansa ja peläyttää kaikki. Eiks niin? Naama ei näytä, siinä on pakko olla jotain vialla. Puolet naamasta pois, jotain. No no, eikä sitten. Alex. What are you doing here? I just got discharged. I was in the hospital for a bit. But I'm alright now. You've been gone too long. You can never come back. Where's everybody? Where's Josh? I don't know. Your father went to look for him. But he never came back. Now he's gone. Everyone's gone. Mm-hmm. Nyt se tajuaa, että... What's going on here? What happened? Mom. I miss your brother, Alex. Mutta se ei kaipaa Alexia. I had this dream. I just have a feeling he's in trouble. Don't worry about it. I'll find Joshua. Muista jostain lukeneeni, että se pelissä on tosi harvakseltaan noin tallennuspisteet, että... Your dress is... What was that? The basement. I'm gonna go look around. You just stay here. En minä halua sinne mennä. Mä haluan tallentaa. Mä haluan tallentaa pelin, perkele. Okay. Want to get shocked. Wow. Tää paikka on homehtuu. Tuon vesimäärän takia. Vittu, tää laho pystyn tää talo muutaman vuoden sisään. Paha sano. Ehkä sun äitis on pessy pyykkiä ja... Ei nyt vähän... Ah, okei. Okay. Kohta joku tarttuu jostain jalasta kiinni ja kiskasee tän veden alla. Se oli niin ennalta arvattavista, mitä tuossa tapahtui, että niin kuin... Niin sillä on pillu naamassa. Voi kyrpä. Nyt täytyy puukolla pistää sen. No niin, tuskin sieltä. Noin, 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 vähän jollain, noin, noin. Oliks se? Tuossa on jotain kuplia vielä, varmaan siitä nousee ainakin yksi tyyppi ylös. Aikasti. Oi, sehän aukesi helposti. No, mennä sinne. Katsotaanko toisa on manne kiinni. Mitä helvettiä sen isä puhaa? What the hell are you doing? You know this place is off limits. I don't ever want to see you in here again. Are we clear? I'm sorry. Yes. Yes, sir.
Anteeksi, isä. En tiennyt, että palvot saatana alakerrassa. En halunnut häiritä sinua. Ei,